Marko. Onko sä kattonut ton uunia pitkään aikaa? Katso mitä siellä sisään. Koita tämmöstä taktista, mä heitän ylös, nyt se tippuu suoraan Marko päähän. Oi vittu, tässä olisi kyllä vähän nälkäkin, eikä mennyt vielä. Vittu mua jännittää ihan helvetisti, pistää se käyntiin. Nyt se klippisormet valmiiksi, nyt on vittu semmonen biisikin, että nyt lähti satsuma. Malauta, se on kaunis. Mä otan sit print screeni. Otan joka kulmasta. No hoi, jos pitää takaakin ja... Meitsi ensimmäinen auto, hei. On se vittu, se on upea. Tätä mä oon odottanut. Käsijarru päällä. Vitun nopeat lasit päähän. Vittu käyks se? Aasusta ei kyllä tapahdu mitään. Jaha, Nurmio. Hieno saito, Vasara. JMS. Totta kai. Silmät auki. Päätin kun Lauri Tähkä, vittu silmät pyörii kun hedelmäpeli. Avaa ne silmät nyt. Tuota päästiä. Noniin. Hyvä. Milläs me operoidaan? Mitä me pitää tehdä? Vaihtaa silmät vai? Joku pölli se jeepitusta. Kattokaa sitä, mä oon ohi. Ei vittu ja pää! Jumalauta saatankas sika. Sä oot niin vitus sika. Vittu, et tuntuu hyvä. Tuntuu muuten tosi hyvältä. Vähän värähti viisari päässä. Tuovi auki, kukkuluuruu. Ui, mitä vittu! Tää oli oikeesti joku. Ulos! Oviki! Mä pistän sitä oveekin, mä tapoin se tohon. Mitä vittu, mitä sä ammut? Urpo! Ammuit musta ohi, että sä oot saanut ilmassa tapo. Idiootti! Urpo. Parempi. Ui! Vittu! Vittu laita itse pyöräilykypärä päähän, voi helvetti! Nyt meinas suolaantuu. Moro moro. Kätsel setä. Voiko se tarjoa mulle jotain juotavaa? Tulleeksi juttelen. Totta kai vittu, minä nyt itse mitään juomia niin maksaa. Voiks me ampua kypärä pois? Joo, se on FF täällä just tommosta. Mä kuuntelin Pomfunkia. Ei vittu, meni rengas. Täällä on hakke. Siitä pian. Mä vedän turpaa, pian kerkee vetää turpaa. Sanoi, että mä tupiin. Yes! Ei vittu! Näitäks ette joudut tyyliin? Jatka ampumaan mäsyllä. Hyppäsi autosta ja meni turpaa. Saatana. Sieltä tuli. Tosi mies ei vittu. Ei vittu. Pelkät nyrkit. Warning, the rebel will die. No vittu fuck. Oi vittu. Ei. Ankka perkele.
Tuo helikopteri on varmaan vähän niinku mennyt juttu jo. Mä en näe sitä toista aset missään. Sillä oli ensin joku rynkky kädessä, näetkö sä? Ei, mä katseletin se perseeseen, sit saa enää se pistää. Ei kun mä muistan rynkyn käteen, niin se tiputti se. Tänään sit tehdään oikein kunnos fatit ja purkat. Klippi! Mitä vittua? Se oikein kunnossa vatit. Ja sit siihen. Voi helvetti. Kuka mua ampuu? Kun mä menen sisään tälläin. Onks sun sähkötä jotenkin? Paljon parempi. Ei. Mä olisin pienet sävärit. Katsotaan, ollaan taktikuul. No eikö ne lomalla mihinkään työtä? Voi